Nyt olemme Sepänniemen museolla ja tämä Sepänniemen museo on täällä Töysässä. Ja tämä talo, jossa nyt olemme, on rakennettu 1856 palanneen talon tilalle tuonne Hakojärvelle. Ja tämä on Erkki Vuorisalmen talo. Tämä tuli Töysäseuran omistukseen ja 1975 aloitettiin tämän purkaminen ja rakentaminen ja 1979 sitten oli niin kuin valmis. Ja samaan aikaan kun tätä saatiin valmiiksi, niin myöskin purettiin tätä toista rakennusta, joka on tuossa piharakennus, eli Ojanperän taloa, jossa on ollut kansakoulu muun muassa, mutta ehkä tunnetuimpana se on ollut ensimmäinen kauppa. Lisäksi pihapiiriin kuuluu 2 aittaa, myllyrakennus ja paja sekä savusauna.